Oikein hyvää huomenta teille kaikille ja ennen kaikkea hyvää ensimmäistä adventtia. Tervetuloa messuun. Ja tervetuloa myös teille, jotka kuuntelette tätä messua internetin välityksellä kotona tai jossain muualla. Tässä messussa teitä palvelee kanttorina Samuli Saarela. Musiikissa on mukana myös kirkkokuoro sekä lapsikuoro Liekki, johtajana Heini Westerinen. Kirkkotilan meille on valmistanut Paula Virtanen. Virsikirjoja saattoi jakaa tuossa eteisessä Pekka Kalpio. Tänään meille saarnaa pastori Susanna Julin. Ehtoollisavustajina ovat Antero Sjöblom ja Katja Pihavainen. Tekstin lukijana Anu Miettinen. Esirukouksessa meillä on mukana Elina Pitkänen ja Hilpi Iisvirta. Tässä messussa on myös pyhäkoulu lapsille, jonka opettajana on Pirjo Tiippana. Lapset lähtevät sinne pyhäkouluun Pirjon johdolla tästä erikseen sanottuna niin lukukappaleiden lukemisen jälkeen. Ehtoollisella on tarjolla pyydettäessä myös alkoholiton viini. Kaikki leipä on gluteenitonta. Myös lapset ovat tervetulleita ehtoolliselle siunattavaksi. Jos lapselle on kerrottu, opetettu ehtoollisen merkitys, jolla hänen omalle ikäkaudelleen sopivalla tavalla, niin silloin lapsi voi myös ottaa ehtoollisen vastaan vanhemman, kummin tai isovanhemman seurassa. Jumalanpalveluksen jälkeen on sitten mahdollista syödä riisipuurot tuolla seurakunnan takasalissa ja samalla tukea lähetystyötä. Eli aterian tuotto menee kokonaisuudessaan seurakunnan nimikkolähetystyön hyväksi. Puuron hinta aikuisille on 4 €, alle 15-vuotiaille 2 € ja alle 4-vuotiaat syövät ilmaiseksi. Kahvi ja pipari taisi sitten olla 1 €. Puuroa meille ovat tuolla takasalissa laittamassa Leena Pärnänen, Helka Vento ja Leena Hämäläinen. Tämä jumalanpalvelus alkaa ihan hetken kuluttua ristisaatolla, joka saapuu tuolta kirkkosalin takaosasta ja seurakunta nousee tuota ristisaattoa vastaanottamaan. Minä olen Vesa Julin ja toimin tässä messussa liturgina. Kaikki valtias Jumala, siunatkoon tämän messun. Kuningasten kuningas.
Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Herra olkoon teidän kanssanne. Rakkaat seurakuntalaiset ja ystävät, tervetuloa juhlimaan ensimmäistä adventtisunnuntaita, joka aloittaa joulun odotuksen sekä uuden kirkkovuoden. Adventin aika on erityinen aika kirkkovuodessa. Se on aikaa valmistautua, odottaa ja hiljentyä. Me kokoonnumme tänään yhteen sytyttämään ensimmäisen adventtikynttilän, joka symboloi toivoa ja odotusta. Toivon valo loistaa pimeydessä ja muistuttaa meitä siitä iankaikkisesta valosta, joka tuli maailmaan Jeesuksen Kristuksen muodossa. Tänään kuuntelemme Raamatun sanoja, laulamme yhdessä, meitä kutsutaan muistamaan Jeesuksen ensimmäistä tulemista maailmaan. Meitä myös muistutetaan hänen luvatusta toisesta tulemisesta. Jeesuksen saapuminen Jerusalemiin, kuten Luukkaan evankeliumi kertoo, ei ollut loistelijan valtiaan saapumista, vaan nöyrän palvelijan. Kristus ei tullut maailmaan tuomitsemaan maailmaa, vaan pelastamaan hänen uskovat. Ensimmäinen adventti
kutsuukin meitä myös henkilökohtaiseen valmistautumiseen, sydämemme avaamiseen, elämämme tarkastelemiseen. Se on aikaa miettiä, miten voimme vastaanottaa Jumalan rakkauden ja jakaa sitä muiden kanssa. Tämä adventin aika antaa meille mahdollisuuden uudistaa uskomme ja elvyttää toivomme. Tämä aika, kun valmistaudumme joulun juhlaan, katsokaamme siis sydämiimme ja pyytäkäämme Jumalan armoa ja ohjausta, jotta voimme elää elämäämme hänen tahtonsa mukaan. Käykäämme siis luottavaisin sydämin Jumalan kasvojen eteen ja tunnustakaamme syntimme, ne jo tietävälle Jumalalle yhteen ääneen virren 9 sanoin. Kaikkivaltias armollinen Jumala on suuressa laupeudessaan armahtanut meitä. Poikansa Jeesuksen Kristuksen tähden hän antaa meille synnit anteeksi ja lahjoittaa elämän ja autuuden. Jumala on rakastanut maailmaa niin paljon, että antoi ainoan poikansa, jottei yksikään, joka hänen uskoo, joutuisi kadotukseen, vaan saisi iankaikkisen elämän. Hänen palvelijanaan julistan sinulle synnit anteeksi Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen.
Rakas Jumala, sinä rauhan lähde, rukoilemme sinulta rauhaa koko maailmaan ja turvallisuutta jokaiseen kotiin. Anna meille rohkeutta ja voimaa edistää ymmärrystä ja sovintoa siellä, missä on erimielisyyksiä. Suojele kaikkia, jotka elävät pelon ja epävarmuuden keskellä. Ja anna heidän löytää lohtua ja turvaa sinussa. Siunaa meitä kaikkia rakkaudellasi ja tuo rauha sydämimme ja yhteisöihimme. Siunattu hän, kuningas, joka tulee Herran nimessä. Taivaassa rauha, kunnia korkeuksissa. Hyvä Jumala, kiitos kaikista joulun iloista ja yhdessäolosta. Pyydämme sinulta, että jokainen koti Suomessa saisi kokea rauhan ja ilon tämän joulun aikana. Anna jokaisen perheen ja yksinäisen ihmisen tuntea yhteenkuuluvuutta ja lämpöä, ja auta meitä jakamaan hyvyyttäsi toisillemme. Siunaa meidän jouluamme ja anna meidän ymmärtää ja kokea sinun rakkautesi meitä kohtaan. Siunattu hän, kuningas, joka tulee Herran nimessä. Taivassa rauha, kunnia korkeuksissa. Rakas taivaallinen Isä, me rukoilemme sinulta voimaa ja rohkeutta kaikille lähetystyöntekijöille, jotka levittävät sanaasi maailmassa. Anna heille viisautta ja suojelusta heidän työssään ja auta heitä olemaan lohdutuksen ja toivon lähteitä. Muistamme erityisesti vainottuja kristittyjä. Anna heille rohkeutta, voimaa ja uskoa pysyä lujina loppuun asti. Kiitämme sinua siitä palkinnosta, jonka olet varannut niille, jotka voittavat ja pääsevät perille. Siunaa uskonsa vuoksi vainottuja rauhallasi ja turvallisuudellasi, ja auta meitä tukemaan heitä rukouksin ja teoin. Siunattu hän, kuningas, joka tulee Herran nimessä. Taivaassa rauha, kunnia korkeuksissa. Nouse, Herra, osoita voimasi, riennä avuksemme ja anna armosi. Pelasta meidät synnistä, pelasta kaikesta, mikä tuhoaa elämää. Sinua, kuningastamme, tervehdimme tänään riemuiten. Sinun valtakuntasi tulemisesta iloitsemme. Kuule meitä, sinä, joka elät ja hallitset, Isän ja Pyhän Hengen kanssa, aina ja ikuisesti. Jumalalle korkeuksissa.
kuulkaamme nyt Jumalan sanaa. Näin sanoo Herra. Armon hetkellä minä vastaan sinulle. Pelastuksen päivänä minä autan sinua. Minä olen luonut sinut toteuttamaan sen liiton, jonka tein tämän kansan kanssa, jotta saattaisit ennalleen maan, jotta uudelleen jakaisit autioituneet perintömaat, jotta sanoisit vangituille, lähtekää, ja pimeydessä viruville tulkaa valoon. Tallatuilta teiltäkin he löytävät ravintonsa. Paljas kalliorinne on heille laidunmaa. Eivät he näe nälkää, ei heidän tule janoa, ei heitä ahdista helle, eikä auringon polte, sillä heitä ohjaa heidän armahtajansa, joka vie heidät lähteiden ääreen. Kristus sanoo, minä seison ovella ja kolkutan. Jos joku kuulee minun ääneni ja avaa oven, minä tulen hänen luokseen. Ja me aterioimme yhdessä, minä ja hän. Sen, joka voittaa, minä annan istua kanssani valtaistuimellani, niin kuin minäkin olen voittoni jälkeen asettunut isäni kanssa hänen valtaistuimelleen. Jolla on korvat, se kuulkoon, mitä henki sanoo seurakunnille. Nyt on sitten lasten aika lähteä pyhäkouluun.
Nousemme kuulemaan pyhää evankeliumia Luukkaan mukaan luvusta 19. Jeesus lähti toisten edellä nousemaan Jerusalemiin vievää tietä. Kun hän oli tulossa Öljymäeksi kutsutulle vuorelle ja oli jo lähellä Betfagea ja Betaniaa, hän lähetti edeltä kaksi opetuslastaan ja sanoi, menkää tuolla näkyvään kylään. Kun tulette sinne, te näette kiinni sidotun aasin varsan, jonka selässä ei kukaan vielä ole istunut. Ottakaa se siitä ja tuokaa tänne. Jos joku kysyy, miksi te otatte sen, vastatkaa, että Herra tarvitsee sitä. Miehet lähtivät ja havaitsivat kaikin olevan, niin kuin Jeesus oli heille sanonut. Kun he olivat irrottamassa varsaa, sen omistajat kysyivät, miksi te viette varsan? He vastasivat, Herra tarvitsee sitä. He toivat varsan Jeesukselle, heittivät vaatteitaan sen selkään ja auttoivat Jeesuksen ratsaille. Kun hän sitten ratsasti, opetuslapset levittivät vaatteitaan tielle. Jeesuksen lähestyessä sitä paikkaa, mistä tie laskeutuu Öljymäen rinnettä alas, koko opetuslasten joukko alkoi riemuitsemaan suureen ääneen ylistämään Jumalaa kaikista niistä voimateoista, jotka he olivat nähneet. He huusivat. Muutamat fariseukset sanoivat väkijoukon keskeltä Jeesukselle, opettaja, kiellä opetuslapsiasi. Mutta Jeesus vastasi, minä sanon teille, jos he olisivat vaiti, niin kivet huutaisivat. Tämän päivän evankeliumitekstissä ollaan varsin iloisissa tunnelmissa. Riemuitseva kansa on huojentunut. Lopultakin saapui mies, joka tuo kauan kaivatun rauhan. Nimittäin Jerusalemin kaupungin, eli rauhan kaupungin asukkaat, eivät tienneet, mitä rauha on. Kansa oli jo pitkään odottanut vapautusta vieraan vallan alaisuudesta, yhteiskunnallisesta epäoikeudenmukaisuudesta
ja köyhän sortopolitiikasta, aivan kuten mekin ajassamme odotamme. Etsimme henkilöä, johon saisimme kääntää katseemme ja joka diplomaattisilla taidoillaan neuvottelisi rauhan sotien keskelle, tai odotamme rauhan löytyvän lisäämällä aseita rintamille, tai ajattelemme rauhan löytyvän jostakin uudesta kansoja yhdistävästä ideologiasta. Aasilla ratsastavan Jeesuksen ylle kansa oli ladannut paljon odotuksia, mutta se, mitä Jumala tulisi heille tarjoamaan, oli jotain muuta. Usein historiassa ja läpi vanhan testamentin Jumala näyttää toimivan kätkemällä valtansa ja voimansa heikkouteen. Jumala näyttää toimivan usein eri tavalla kuin mikä ihmisten mielestä olisi järkevää ja oletettavaa. Tätä ensimmäistä adventtia on vanhastaan kutsuttu nimellä nöyrtymisen adventiksi. Aasilla ratsastavalla Jeesuksella oli nöyrä asenne Jumalan edessä. Jeesus kylläkin yhtyy kansan iloon, tunnustautuu avoimesti. Hän se on, odotettu kuningas. Mutta samalla hän tietää sydämessään, mikä häntä odottaa pyhässä kaupungissa. Kuolema. Jeesus tietää, että Jerusalemissa Jumala tulee rankaisemaan häntä synnin tähden. Ei omien, vaan meidän. Meidän syntien, jotta meillä olisi rauha. Mitä aasilla ratsastava Jeesus voisi tuossa hetkessä elämältään odottaa? Ei muuta kuin että saisi olla mukana toteuttamassa Jumalan tahtoa. Jeesus tietää, että kuolemankaan hetkellä Jumala ei omiaan hylkää, ja siihen mekin saamme turvautua. Me miellymme niin helposti sellaiseen uskonnollisuuteen, jossa saamme olla vahvoja, väkeviä ja elämässämme onnistuneita. Jeesuksen seurassa saamme kuitenkin opetella ristin tien salaisuutta. Jumala vie asioita eteenpäin usein kärsimyksen kautta. Muistammeko tämän kohdatessamme vastoinkäymisiä ja kärsimystä? Kovin herkästi nostamme syyttävän sormemme kohti Jumalaa, kun meidän tulisi muistaa, Jumala antaa parhaimmat lahjansa harmaissa lahjapapereissa. Todellista rauhaa ei voi saada ilman ristin kärsimystä ja syntien anteeksi antamusta. Meidän puolelta todellista nöyryyttä kysytäänkin, olemmeko valmiita vastaanottamaan tämä Jumalan puolelta tuleva rauhanlahja. Jeesus sanoo, minä seison ovella ja kolkutan. Jos joku kuulee minun ääneni ja avaa oven, minä tulen hänen luokseen ja me aterioimme yhdessä, minä ja hän. Tämä Uuden testamentin lukukappaleenakin tänään kuultu tekstipätkä on yllättäen poimittu ilmestyskirjan kirjeestä Laodikean seurakunnalle. Herää kysymys, miten Hoosiannaa huutava riemuitseva kansa ja haalea Laodikean seurakunta voivat linkittyä toisiinsa ensimmäisenä adventtina. Jeesushan pitää Laodikean seurakuntaa niin vastenmielisenä, että tahtoisi oksentaa sen ulos. Laodikea, kun oli itse riittoisuudessaan ja rikkaudessaan tullut niin rikkaaksi, ettei enää tarvinnut Jeesusta. Tuon ajan maailmassa Laodikea oli yksi maailman rikkaimpia kaupunkeja. Maanjäristyksen jälkeenkään sillä ei ollut mitään ongelmia jälleenrakentaa kaupunkia omin varoin. Ja sama päti seurakuntaan. Ja juuri Laodikean seurakuntaa Jeesus pitää ilmestyskirjan 7 seurakunnasta kaikista köyhimpänä ja surkeimpana. Meidän ajassamme on varmasti paljon samaa kuin mihin Laodikea sortui. Huomaamattamme luotamme varallisuuteen, nojaamme siihen ja sitten muutumme itse riittoisiksi. Siirrymme uskon elämästä ytimestä kehälle, emmekä huomaa, että sen myötä yksi minulta puuttuu ja sen myötä kaikki. Jeesukselta osoittaa aivan valtavaa rakkautta ja nöyryyttä, että hän, joka on seurakunnasta ulos sysätty,
ojentaa yhä auttavaa kättänsä. Jos edes joku kuulee minun ääneni ja avaa oven, minä tulen hänen luokseen. Jeesuksen tapa lähestyä ihmistä on niin hienovaraista. Hän ei tule väkisin, seuraansa pakottaen, eikä vaatimuksia esittäen, vaan yksinkertaisesti hän tarjoutuu tulemaan ihmisen elämään. Ja tämä, jos mikä, vaatii niin meiltä, Jerusalemin hoosiannaa huutavalta kansalta, kuin Laodikean seurakunnalta, nöyryyttä suostua vastaanottamaan Jeesus, avata ovi hänelle, joka on itse rauha. Jeesus lupaa aterioida sen kanssa, joka ei torju häntä luotaan. Raamatullisessa ajattelussa yhdessä ateriointi merkitsee hyvin läheistä yhteyttä. Nykyäänkin Israelissa on tapana, että jos riitakumppanit sopivat erimielisyytensä, sovinto sinetöidään aterioimalla yhdessä. Näin myös Jeesuksen lupaus yhteisestä ateriahetkestä on lupaus täydellisestä anteeksi annosta. Ja siinä on jo itsessään rauha suhteessa Jumalaan ja itseemme. Jerusalemin rauhan kaupungin väki, kuten mekin, odotamme maanpäällisen rauhan ajan koittamista. Kristillinen seurakunta, aina siellä missä se on saanut tilaa, on antanut esimakua tulevasta rauhan ajasta ja siitä, miten pahan valta kukistetaan vain rakkauden ja anteeksiannon sanomalla. Kohti täydellistä, Jumalan sanassaan lupaamaa aikojen lopulla toteutuvaa rauhan aikaa kohti, olemme kaiken aikaa matkalla. C.S. Lewis kuvaa Narnian tarinoissaan tämän elämän ja tulevan maailman eroa siten, että tämä maailma on kuin todellisen kirjan kansilehti tai nimisivu, kun taas itse tarina alkaa vasta ajan rajan tuolla puolen. Silloin ei ole enää sotia. Aseet on murskattu. Susi kulkee karitsan kanssa. Vasikka ja leijonan pentu syövät yhdessä. Ja pikkupoika on niiden paimenena, sillä maa on täynnä Herran tuntemusta, niin kuin meri on vettä tulvillaan. Tämä ensimmäinen adventti, hoosianna huudot ja Jeesuksen ratsastaminen aasilla kohti pyhää kaupunkia, saa meidät ajattelemaan, kuulemmeko rauhan ruhtinaan äänen, kun hän kysyy lupaa tulla elämäämme. Annammeko hänelle sijaa joulun valmisteluissamme ja odotuksessamme? Odotammeko, että saisimme yhdessä aterioida, minä ja hän? Näiden ajatusten äärellä meitä kutsutaan nöyrtymään, tekemään se suurin joulusiivous omassa itsessämme. Hän ojentaa auttavaa kättänsä niin Laodikealle, Jeesuksen ulos sysänneelle, kuin vääristynyttä ja turmeltunutta uskon elämää harjoittavalle Jerusalemille, kuin minulle. Hänen suurin ilonsa on, että hänet, rauhan ruhtinas, kutsutaan sisään ja että saisimme yhdessä aterioida ja iloita. Ja juuri tässä piilee todellisen joulun salaisuus. Saavu siis Herra ja tule sydämiimme. Kiitos Jeesus. Aamen. Nousemme nyt tunnustamaan yhteen ääneen kolmiyhteisen uskomme uskon tunnustuksen sanoin. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikkivaltiaaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herramme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Marjasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin, astui alas tuonelaan, nousi kolmantena päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan, Isän kaikkivaltian oikealla puolella ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita.
ja pyhään henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhän yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylösnousemisen ja iankaikkisen elämän. Nyt jos on paikalla täällä viime sunnuntaina kastetun pienokaisen omaisia, vanhempia, kummeja, isovanhempia, niin voi tulla kiinnittämään tuon kastelehden kastepuuhun. Rukoillaan yhteisten asioiden ja toinen toistemme puolesta. Kaikkivaltias Isä, kannamme eteesi hiljaisessa rukouksessa toinen toisemme ja yhteiset asiamme. Me kiitämme sinua uuden elämän ihmeestä ja kasteen lahjasta. Siunaa Ellen Adessa Nevalaista, joka on kasteessa otettu Kristuksen omaksi ja seurakunnan yhteyteen. Anna seurakunnan olla hänelle vapahtajan sylinä ja hengellisenä kasvupaikkana. Auta hänen vanhempiaan ja kummejaan rakastamaan häntä ja luomaan hänelle turvallinen koti. Auta meitä seurakuntana yhdessä kasvamaan sinun opetuslapsinasi. Kiitämme siitä, että olet antanut avioliiton miehelle ja naiselle. Rukoilemme Joni Jussi Oskari Nevalaisen ja Eline Marianne Pätärin puolesta, jotka ovat solmineet avioliiton. Yhdessä heidän kanssaan pyydämme sinun läsnäolasi heidän elämäänsä. Auta heitä sinun armoosi luottaen ja toinen toistaan tukien rakentamaan yhteistä kotia. Auta tätä kansaa ja seurakuntaasi pitämään avioliitto pyhänä. Tuomme eteesi seurakuntamme jäsenet, jotka ovat nukkuneet odottamaan ylösnousemuksen päivää. Kauko Antero Lassila, 88 vuoden iässä. Risto Ojalainen, 91 vuoden iässä. Kerttu Tyyne Orvakki Horttanainen, 94 vuoden iässä. Sulo Pyykkönen, 96 vuoden iässä. Veli Matti Kosonen, 74 vuoden iässä. Timo Juhani Konttinen, 61 vuoden iässä. Jukka Tapio Pajunen, 68 vuoden iässä. Tracy Marjatta Blackwell, 53 vuoden iässä. Marjatta Peltola, 76 vuoden iässä. Leena Maria Huhtanen, 83 vuoden iässä. Sekä Risto Olavi Kurronen, 76 vuoden iässä. Kiitämme armostasi ja rakkaudestasi, jota olet osoittanut pois nukkuneille. Ole läsnä surevien omaisten kanssa ja lohduta heitä jälleennäkemisen toivolla.
Taivaallinen Isämme, me ylistämme sinua siitä, että poikasi Jeesus Kristus on voittanut synnin ja kuoleman. Kun oma kuolemamme heti koittaa, ota meidät luoksesi taivaaseen ylistämään sinua ikuisesti. Seuraavan piirin aikana kerätään uhrilahja, eli kolehti, ja se menee tällä kertaa lasten hyväksi tehtävään työhön maailmalla Suomen lähetysseuran kautta teemalla Hyvän elämän edellytykset. Thank you.
Herra, sinun omastasi me annamme, sinun leipääsi me jaamme. Siunaa tämä uhrilahja ja sen avulla tehtävä työ sinun valtakuntasi hyväksi Suomen lähetysseuran kautta. Aamen. Herra, olkoon teidän kanssanne. Ylentäkää sydämenne. Kiittäkäämme Herraa Jumalaamme. Totisesti on oikein ja arvollista, että me kiitämme sinua aina ja kaikkialla. Pyhä Herra, kaikki valtias Isä, iankaikkinen Jumala, Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme kautta. Hänet sinä olet lähettänyt kansasi keskelle, ja hänessä ovat täyttyneet profeettien ennustukset. Kerran hän ilmestyy kunniassaan, tuomitsemaan elävät ja kuolleet. Me kiitämme sinua tästä taivaan lahjasta, ja laulamme sinulle ylistystä enkelien ja kaikkien pyhien kanssa. Me ylistämme sinua, Jumala, pyhyyden lähde. Sinun armosi on loputon ja valtakuntasi ikuinen. Sinä olet antanut elämän koko luomakunnalle. Taivas ja maa on täynnä kirkkauttasi. Sinä loit ihmisen omaksi kuvaksesi. Abrahamille antamasi siunauksen. Sinä lupasit kaikille kansoille. Sinä johdatit valitun kansasi orjuudesta vapauteen. Profeettojen kautta annoit uuden liiton lupauksen, ja kun aika oli täyttynyt, lähetit poikasi. Hän julisti valtakuntaasi ja oli sinulle kuulijainen kaikessa, aina kuolemaan asti. Herramme Jeesus Kristus, sinä yönä, jona hänet kavallettiin, otti leivän, siunasi, mursi ja antoi sen opetuslapsilleen sanoen, ottakaa ja syökää, tämä on minun ruumiini, joka annetaan teidän puolestanne, tehkää se minun muistokseni. Samoin hän otti maljan, kiitti ja sanoi, ottakaa ja juokaa tästä te kaikki. Tämä malja on uusi liitto minun veressäni, joka vuodatettiin teidän puolestanne syntien anteeksi antamiseksi. Niin usein kuin te siitä juotte, tehkää se minun muistokseni. Laupias Isä, me muistamme Herraamme Jeesusta,
joka uhrattiin meidän puolestamme. Me uskomme, että hän on noussut puoleista ja tulee kerran kirkkaudessa. Hänen luottaemme odotamme pääsyä taivaan suureen juhlaan. Lähetä pyhä henkesi, että ottaisimme uskossa vastaan Kristuksen ruumiin ja veren. Auta kansasi valvomaan, rukoilemaan ja pysymään uskossa ja rakkaudessa, kunnes Jeesus Kristus, suuri esirukoilijamme, saapuu kunniassa. Hänen kauttaan, hänen kanssaan ja hänessä kuuluu sinulle kaikki valtias Isä, Pyhän Hengen yhteydessä, kunnia ja kirkkaus aina ja ikuisesti. Lausutaan yhdessä Isä meidän rukous. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Herran rauha olkoon teidän kanssanne. Autuaita ne, jotka on kutsuttu Karitsan hääaterialle. Tulkaa, kaikki on jo valmiina.
me olemme ottaneet vastaan Herran Jeesuksen Kristuksen. Hän varjelkoon meidät iankaikkiseen elämään. Aamen. Rukoilkaamme. Herra, kaikkivaltias Jumala, sinä teit meidät osalliseksi uuden liiton ateriasta. Me kiitämme sinua tästä lahjasta ja rukoilemme. Vahvista meitä uskossa, toivossa ja rakkaudessa, odottaessamme kuninkaamme ja vapahtiamme ilmestymistä. Tätä rukoilemme poikasi Jeesuksen Kristuksen tähden. Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Kiitoksia kaikille työtovereille Kristuksessa mukana olostaneen. Kiitos sinulle, joka tulit tänään kirkkoon. Sinun läsnäolosi teki tästä Jumalan kansan yhteisen messun. Ja aivan erityinen kiitos teille, jotka tulitte tänään mukananne lasten ääntä tänne kirkkoon.
Se muistutti meitä taas siitä, miten Jumala on luonut kaiken hyväksi. Nyt on ehkä se monelle adventtiperinteistä rakkain, eli joulupuuro sitten vielä tuolla jäljellä, että sinne sitten pääsee tekemään lähetystyötä syömällä puuroa. Siellä nähdään Kotvasen kuluttua. Lähtekää nyt rauhassa, palvelkaa Herra ja toinen toistanne iloiten. Menkää ja kertokaa kaikille, mitä olette kuulleet ja nähneet. Menkää ja kertokaa, Herra on hyvä.